avaussanat tähän kaksipäiväiseen tapahtumaan. Ja päästään sitten tässä kisatoiminnassa myöskin eteenpäin. Ole hyvä, Seppo. Kiitoksia. No niin, hyvät SM-kyntökilpailujen osanottajat ja yleisö, kaikki kansalaiset, jotka olette tänne paikalle tulleet. On erittäin hieno asia, että Kärkölä ja Hausjärven yhteistyönä on saatu aikaiseksi tällainen Suomen mestaruus. Viihtykää täällä ja tervetuloa. Kiitoksia, Seppo Huldén, näistä avaussanoista. Ja sitten on vuorossa SM-kyntö ry:n puheenjohtaja Juhani Kivistö, joka sitten esittelee oman osionsa tässä, kuinka kilpailut ja numerot ja alueet täällä sitten tulee jaettua ja kaikki saavat oman palstansa. Joo, huomenta kaikille ja vielä kerran tervetuloa SM 2016 kyntöihin, jotka ovat traktorikynnön 63. kilpailut. Eli olemme vuodesta 1953 alkaen näitä kilpailuja järjestäneet ja nyt on sitten 70. menossa siellä. 12 kilpailijaa yleisessä sarjassa, 4 nuorten sarjassa, 1 paluuaurasarjassa, eli kaksoisaurat, ja sitten veteraanikonesarjassa 4. Kyntöala on täydet molempina päivinä, eli 100 metriä pitkä, 20 metriä leveä. Sänkikyntö, yleinen sarja. Sullahan ykkösestä alkaen siellä, kyllä. Oksanen Kalervo, Uusimaa. Ja kunta on Lohja, mutta paikkakunta, niin mitä sinä käytät? Nummipusulla on miehiä, niin ei se mitään, mistä se kunnanvaltuusto istuu. Nummipusulan miehiä. Tämä on samalla kilpailijoiden esittely, niin tässä jos on, tiedän jotakin miehestäni ja naisesta, niin kerron sitten lisää. Ja tästä Kalervosta sanon, että hän on tällainen kynnön grand old man, joka on paljolti tämän läntisen Uudenmaan kohonneen kyntötoiminnan taustalla. Että hän on aina avustamassa siellä kilpailijoita ja kuvaamassa ja miettimässä, että miten nämä, tätä kyntöä voitaisiin parantaa. Palstalla numero 2. Kova kilpakumppani hänelle, Itälehto Jarmo. Tämän vuoden pronssimitalisti MM-kisojen Nurmelta. Viime vuoden pronssimitalisti Tanskan kisojen Nurmelta. Täysosuma vielä odottaa saapumistansa, mutta miehellä on M-edustuksia sitten edellisestä elämästä. Eli hän oli jonkun aikaa vähän poissa ja nyt uudelleen huipulla sitten. Staffan Lars-Erik palstalla 3. Pohjanmaa Vöyry. Ja Staffans on nyt asettunut jo tänne sikariportaan puolellekin hiukan, eli hän oli tuolla MM-kisoissa tuomarina ja hoiti postia siellä tältä osin, että on ainakin taustaa miehellä siitä, että millaista se kynnön pitäisi olla. Siellä 3 hengen tuomariryhmillä asioidaan ja siellä on hyvin kokeneita tuomareita matkassa. Palsta 4. Moninkertainen nuorten Suomen mestari, Grönlund Juhani, ensimmäistä kertaa täällä yleisessä sarjan puolella. Nyt pääsee ottamaan oikein kunnolla sitten mittaa Suomen kyntötasosta. Ja hän edusti myöskin kuntana Lohjaa, mutta paikkakunnan oikeastaan ruvetaan käyttämään mieluummin niitä nimiä. Palstalla 5. Pitkän linjan kyttäjä toisessa sukupolvessa ja kasvattaa jo 3. sukupolvea kilpakyntöön. Kuusala Raimo, Kymenlaaks, Oulu. Isänsä on ainakin ollut MM-edustaja. Ja oletko sä käynyt kilpailussa? Joo, kerran. Eli niin oli, että siellä on sekä isä että poika jo käyneet ja katsotaan, koska sitten seuraava polvi lähtee. Ja 5. Niin, nyt 6. Enholm, Herbert Uusimaa Sipo. Herbertin kanssa olemme jo 60-luvulta saakka ottaneet yhteen tuolla palstoilla, että saman ikäluokan kyntäjiä olemme. Mutta Herbert jatkaa edelleenkin tuolla ihan palstoilla.
Noin. Ja palstalla 7 Kivipelto Markku, Etelä-Pohjanmaa, Vimpeli. Vakiokalustoa täällä MM-kilpailla, tai täällä SM-kin. Ja siinä aivan mitalisijojen tuntumassa mies on monena vuonna ollut. Ja palstalla 8 uusi mies täällä yleisessä sarjassa, mutta tuttu mies tuolta nuorten sarjan puolelta, Eek Isak. Isak Eek. Österporter, Jukarepi. Samat sanat kuin Grönlund Juhanille, että kovat ottelut on olleet aikanaan nuorten puolella ja nyt sitten täällä homma jatkuu täällä yleisen sarjan puolella. Palstalla 9, Kivipelto Hannu, Etelä-Pohjanmaa, Vimpeli. Etelä-Pohjanmaalla on vahva kyntökeskittymä, kuten Länsi-Uudellamaalla, että nämä kaksi aluetta tätä Suomen kyntövaltikkaa täällä tavoittelee. Ja vuoroahan se on vähän mennyt ne mitalit molemmin puolin. Sitten palstalla 10 kyntää Reijo Elk, Uusimaa, Nurmijärvi. Ja hän kyntää sekä tässä yleisessä sarjassa että veteraanikonesarjassa. Viime vuoden veteraanikonesarjan voittaja, jos tällaista merittiä lähdetään sieltä kertomaan. Sitten on Rautiainen Matti, kolminkertainen MM-mitalisti, josta Nurmen hopea, Sängen pronssi ja ehkä kuitenkin kirkkaimpana sitten yleiskilpailun pronssi. Eli näistä kilpailuista Kärkölässä voi sanoa, että täällä on eniten MM-mitaleja tuolla palstoilla kuin koskaan aikaisemmin SM-kisoissa. 5 MM-mitalin kilpailut ovat, eli 5 MM on voitettuna mitalia tuota ja ovat nyt kilpailemassa. Rautiainen Matti ne oli. Sitten Rosendahl Juha palstalla 12. On tätä läntisen Uudenmaan vahvaa kyntötiimiä. Nuoret. Ja nuoriin 22 sitä nuoremmat. Palsta 14. Ja kyntöaluehan on tuo seuraava patteri tuolla. Näitä. Kaikki yleisen sarjan kyntäjät on yhdessä rivissä tuossa sähkölinjalta lähtien. Sitten nuorista 14. Räsänen Niko. Ensikertalaisen. Ja ilmeisesti kyseessä on nyt sitten kilpailun nuorin osanottaja. Saamani tiedon mukaan syntymävuosi on 2002 ja kuukausi septemberi eli syyskuu. Mutta sieltä se on autettava, jos aikoo huipulle ehtiä. Se on ihan selkeä. Sitten palsta 15 Hietoinen Jarkko, monikertainen SM-kyntökävijä. Ja nyt kun sieltä kaksi kovaa kilpakumppania on siirtynyt tuonne yleisen sarjan puolelle, niin tietysti odotukset hyvään sijoitukseen sen kun ovat kasvaneet miehellä. Ja palstalla numero 16 kyntää nuori naishenkilö, eli nyt on se Kuuselan kolmas generaationi täällä mukana, Vilhelmiina Kuusela. Ensikertalainen SM-kisoissa. Eikö ole? Ai sä olit jo aikaisemmin. Nyt mä muistan väärästi. Noniin. Sitten 17 palsta Hietoja Lasse, Satakunta. Että ihan kaikki eivät ole Pohjanmaalta taikka tuolta Uudeltamaalta, että kyllä Satakunta ja Kymenlaaksokin ovat esillä. Ruskeita kirjekuoria tuolla jaetaan. Ne ovat näitä ruoka- ja kahvilippuja, lappuja, ettei ole tällaista lahjontaa muuta tapahtumassa. Sitten palloura-sarja. Ja tämä on nyt ohi arvonnan annettu ja valmisteltu palsta numero 13. Ali Eskola Arto ja kyntöpaikka on tuossa tienvarressa. MM-kilpailuja käyntejä hänellä on 3 takana, että nyt hän oli mukana tuolla Englannin Yorkissa ja,
ja tuota, ansaitsemassa sitten paikkaa nyt ensi vuoden Kenian kilpailuihin. Tuo paluvarasarjan kyntö tapahtuu hieman eri tekniikalla, että siinä on hyvin mielenkiintoista katsottavaa kyllä, jos olette asiasta kiinnostuneet. Siellä tehdään kiilaus ja kiilauksen upeen kyntö ja sitten lopetus ja aloitus ja vähän omalla tavallaan. Joo, sitten meillä on vielä täällä kaksi nimeä. Ja he ovat nyt niitä, jotka kyntävät vain yhden päivän kilpailun tuossa veteraanikonesarjassa. Tuolla aikaisemmat veteraanikonesarjalaiset olivat siis sekä yleisessä että veteraanikoneissa Enholm Herbert ja El Reijo. Ja sitten palstalla 18 Ranki Pentti Janakkala. Ja mies on ensimmäistä kertaa nyt sitten SM-tasolla koettelemassa onnea, mutta kovasti on valmistauduttu ainakin. On kyselty paljon neuvoja ja on käyty katsomassa kilpailuja ja viilattu auroja. Ja aha, sieltä jopa kun sanottiin tuolta karaokeakin on laulettu. Että ei muuta kuin tervetuloa vaan mukaan sinullekin. Ja sitten palsta numero 19, Tenkanen Heikki, Varsinais-Suomi ja Loima. Ja nämä olivat siis puhtaasti veteraanikonesarjan miehiä sitten, että he kyntävät tämän sänkipäivän kynnön sitten. Pailu mieltä ja ei muuta kuin ajakaas. No niin, kiitoksia Juhani Kivistö. Ja tässä on kilpailijat saaneet ohjeensa ja palstoille siirtyminen on alkanut. Thank you.
ei ole 50-luvulta. Mä en tiedä tarkkaan, kun en ole kysynyt. Tuo on 50-luvulta. Nyt se menee ylimmäksi. Kenenkään kärkki päälle. Thank you.
katsoa, mikä naura, kun se helahtaa niin paljon tuossa tänne. Tekniikkaa, me ei kaikki vielä oikein.